No ensin se alkoi lievänä unettomuutena. Sitten mukaan kuvioihin tuli liikunnan jättäminen ja ystävien laiminlyönti. Hyvä puoli oli se, että sain kehuja esimieheltäni. Hän muuten tekee myös ihan tolkutonta päivää. Oliko se jatkuva ylityökierre, josta ei saanut lisää liksaa, sitten sen arvoista? Kaikki käyttäjät kai jotenkin jäävät kaipaamaan niitä päivän 11 työtunnin säväreitä. Kun paljon itsestään antaa, niin tosi paljon itsestään antaa. Väsymys päissään numerot vilisi ja kaatuili ruudulla. Työpäivä oli kirjaimellisesti ääretön. Nolla toleranssi korvauksettomalle ylityölle. 8tuntia.fi